Kalke kuuluu 4000 vuoden takaa. Kivikausimies työstää rantakallioon primitiivitaiteen mestariteosta. Paikalle ilmestyy keskiaikamies, koruntekijä toiselta aikakaudelta. Kivikausimies säpsähtää. Hän kokee tulleensa uhatuksi ja aikoo surmata tungettelijan, mutta keskiaikamies on ovella. Hän tekeytyy taiteen ystäväksi. Kivikausimies hämmentyy. Eihän hän pidä itseään oikeana taiteilijana, mutta suostuu kuvailemaan taidettaan. Samalla hän tulee paljastaneeksi tekijän oikeuslainsäädännön piiriin kuuluvia yksityiskohtia. Keskiaikamies haistaa kaupallisen potentiaalin. Hän varastaa kuvaidean, jättää kivikausimiehen kallioille kilkuttelemaan ja kiiruhtaa koruntekoon. Lopputulos on tarkka kopio kivikausimiehen alkuperäisestä kalliopiirroksesta. Vai onko? Tätäkö kivikausimies tavoitteli? Vai enemmän näköisempää? Kenties jotain tällaista.